saavutaan Aalto-Alvaria. Meillä on tänään vlogissa erikoisvieras. Moi. Lauren Hallaselkä. Let's go! Tänään meillä on vähän sellainen crossover-jakso. Lauren opettaa mulle, miten uima hyppäätään. Mua oikeesti pelottaa aika paljon. Pelottaa. Mä puhuin viime vlogissa siitä monorapylästä ja mä löysin sen ja mä kokeilin sitä. Mä vedin ehkä 4 vinstaa, niinku aika kovaa. Niin kattokaa mitä se teki mun jaloille. Ihan hirveet jäljet tuli. Rajua homma. Sanotaanko, että se räpylä ei ole ehkä niinku mikään maailman mukavin jalassa, mutta se on tehtävä nopeuden eteen. Hän saapuu paikalle. Tänään me päästään pomppaamaan uimahyppyjen ihmeellisen maailman. Huomasitko? Ihmeellisen maailman. Lauren on Jyväskylässä vierailemassa, niin kuin näette Aalto-Alvarissa ollaan. Lauren opettaa mulle tänään uimahyppyjen saloja, mutta perusteita. Joo, okei. Okay. Mä oon kyllä niin kuin jonkin verran hypännyt. Mä oon hypännyt vitosesta tuplavoltiin ja tuplapäkkärin joskus nuorena, mutta se ei ole kauhean hallittua. Ja uimahyppyissä vissiin se näyttävyys, sellainen kauneus. Joo. Kyllä. Mutta näistä uimahyppytuista mä en tiedä yhtään mitään, niin nyt voitaisiin tutustua vähän Laureniin. Ja Lauri voi kertoa vähän, että mitä uimahyppyissä niinku se tuomaristo toimii ja mitä niinku siellä yritetään tehdä. Koska mulla ei mitään hajua. Tehdään tää niinku bassoslämääri, mutta tää on teemuslämääri. No nimi? Lauren. Lempinimi? Lori. Mitä harrastat? Uimahyppyä. Ja millä tasolla? Maajoukkueen tasolla, kansainvälisellä tasolla, aikuisten. Mä oon joukkueessa nyt, mä oon täyttänyt 18. Minkälaisissa arvokisoissa sä oot ollut? Mä oon ollut nuorten EM-kisoissa, nuorten MM-kisoissa, aikuisten EM-kisoissa ja aikuisten MM-kisoissa. Mikä on sun paras suoritus, kisa? Mikä on sun, tai lempparikisa, lempikissa suoritus? No mä oon tykännyt eniten Helsingin Nemmystä 2018, kun pääsin mitaleille. Oo. Mä sain 2 mitalia sama päivänä niinku peräkkäisistä lajeista. Et mä hyppäsin hopeelle mun omassa henkilökohtaisessa ja bronssille niinku synkrys, eli mä tarvitaan samanaikaisesti. Okei, okay, aika siistiä. Mitä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Nähdä kavereita, uida urheilla muita urheilulajeja ja aika paljon urheilun niin kuin ympäripyöriä kaikki tää elämä. Paljon sun 50 metrin vapaari aikaan pitkälle? Pitkällä. Vai lyhyellä? Lyhyellä. 2765. Sitten ihan uimahyppyihin. Mulle ei mitään hajua, miten uimahyppy toimii. Niin mikä siinä on niin kuin se, kun kilpaillaan, niin mikä siinä on se juju? Miten sä oot parempi kuin toinen? Uimahypyssä katsotaan aina sitä kokonaisuutta ja arvostellaan sitä kokonaisuutta. Eli kaikille on ehkä helpoin sanoa, niin kuin, että no se veteen mennään, siitä ei niin kuin roisku paljon. Mm. Mutta niin kuin tuomarit katsoo myös sitä, kuinka korkealle sä hyppäät. Ja sitten hypyissä on myös se, että kuinka vaikea hypy sä teet, niin siinä on tietty semmoinen vaikeuskerroin. Mm. Sitten tuomarit antaa siitä pisteitä. Sitten se vaikeuskerroin kerrotaan niin pisteillä ja sitten siitä saa niin enemmän pisteitä. Mitä vaikeampi se on ja tietenkin mitä onnistuneet se hyppää. Onko sillä jo siitä asti väliä, että miten sä kävelet siihen? No siis oikeastaan joo, että niinku viime kisoissa mä oon saanut siitä kommenttia, että musta niinku näkyy semmoinen itseluottava fiilis. Että kun mä menen siihen laudalle, mä katson ylituomariin, niin mä hymyilen sille tuomarille silleen, että mä tykkään tehdä tätä. Mä en tekisi tätä, jos mun niinku ei olisi, tai silleen, että ei mun ole pakko tehdä tätä, niin miksi mä sitten niinku en nauttisi siitä. Ja sit mä oon saanut jälkeenpäin kommenttia siitä, että kiva, että sä hymyilet sen laudan, että se näyttää siltä, että sä niinku kuulut tänne. Tästä mä saan jo hyviä oppeja mun omia suorituksia varten. Mä tiedän, miten mä kävelen sitten tonne noin. Minkälainen se arvostelusysteemi? Onko siinä monta tuomaria? Joo. Siis arvostellaan pisteet 0-10. 0 niinku hylätty, 10 täydellinen. En oo ikin saanut 10, mut 0 on saanut. Mitkä on niinku viralliset kisakorkeudet? Tai mitkä on niinku yleisimmät silleen? Eli tossa on toi metrilauta.
niin sitä hypätään vaan EM ja MM-kisoissa, että se ei ole olympiatelinen. Joo. Sitten kolmosen lauta on olympiatelinen ja olympiatelinen on myös se kympin kerros. Joo. Et siellä ei saa hyppää muuta kuin kolmosen lauta ja kympin kerrosta. Nyt me ollaan saatu tietää, kuka Lauren on. Te ehkä tiedätte, kuka mä oon, niin musta ei tarvitse tehdä tätä teemuslämääriä. Lähetäänkö, miten coachi haluaa, että lähetään? No, pitää ehkä vähän lämmitellä. Joo. Silleen pyörityksiä, ehkä vähän jotain kestävää taloa. Ja sitten, joskus me tehdään silleen ihan vähän uintia tai silleen joku koneen takas, et sykkeet tämmöisiä. Joo. Mä tarvin vähän vielä venyttelyä. Vielä ei venny ihan kauheasti, mutta kohta. Kaveri tulee painaa sinästä, sitten tulee päälle. Eli tää on aika oleellinen. Mitä sä hyppäät päädylle teet? Mä tekisin sitä käsin. Mitä? Sä hyppäät päädylle teet? Niin mitä sä teet sen käsin? Kun sä hyppäät päädylle teet? Joo. Vaik uinnissa, niin mitä sä teet sen käsillä? Ja mitä sä tulisit uimaan, kun olis päädylle teet? Mitä sä tekisit? Ei. Et sä saisit sen hyvän veteen menon, niin uimapyytä laitetaan kädet näin. Mut tulee toista. Niin uimapyyssä, kun sä tuut veteen, niin voidaan vaikka lähteä harjoittelemaan siitä, niin sä laitat kädet silleen näin. Ja korvat pitää olla aina piilossa. Korvat piilossa? Sä et voi hyppää silleen näin. Niin ettei hyppäisi näin. Sun pää on siellä sun käsiä välissä. Niin se sattuu ihan sikana, jos sä tulet niinku näin. Okei. Okay. Mä ymmärrän. Ymmärrän. Joo, kyllä. Laitat kädet sivulta. Sitten sä nostat katse eka ylös. Sitten kädet yhdellä. Ei se on näin. Hyvä. Ja sitten kans on silleen, että se asento ei maksuudessa alla. Ei ihan näkyy. Ei niinku ihan. Eli sä tulet veteen, että sä katsoit vähän niin kuin. Joo, että sä katsoit. Että me voidaan tehdä muutamat silleen veteen harjoitukset. Joo. Eli tää on varmaan tarpeellinen. Helpoin aika tehdä suoras. Se on ollut varmaan noin varpäin. Että sit sun jalat niin nousee. Sit sen jälkeen päätä sinne jälkeen sivulla haalla. Vaan jäädät yhteen ja sit on suoraan. Okay. Vähän voisi vielä korrea. Valmis. Päätäkö hyppimä? Aika paljon tullut jo noita kaikkea perusteita. Tää on vähän niinku päässyt jo kärrylle ennen kuin niinku tehnyt yhtäkään hyppyä, että mitä siellä ehkä kaivata. No niin, lämpä tehty. Lori opetti vähän mulle uimahypyn perusteita tuossa samalla. Ja aika paljon uusia juttuja tuli, mutta nyt pääsee kokeilemaan täällä meidän autolavarin hyppyaltailla. Mä ootan vielä, että Lori tulee suihkusta. Tää kamera on veden kestävä. Ei. Ei, pitää aloittaa vähän riskillä tää aamu. Ihan niinku nää mun uimahypyt ei olisi tarpeeksi riskiä muutenkin. Pitäisikö mun ihan niinku kokeilla se eka kaato? Joo. Tuo miten? Metriltä? Okei. Okay. Mä kokeilen. Haluatko kuvata hieno suorituksen? Okei. Okay. Elikkä? Kädet. Mistä jotenkin näin? Eli sun lähtöasento on periaatteessa tästä alhaalta näin. Alhaalta. Et silleen, että sä niinku
jos sä katot suoraan eteen ja liikutat sun sormiin, niin sä näet ne. Että sun kädet ei oo silleen, että sun kädet on vähän alempana, niinku vähän enemmän siinä etuviistossa. Sit sä nouset varpaille ja lähet kaatumaan. Ja sit yhdistät kädet ja sun jalat nousee ylös. Ja tätä sanotaan taittokaadoksi. Okei. Okay. Voi jännittää! Eikä. Very nice. Very nice. Ihan sika hyvä. Sika hyvä, teit ihan oikein. Ehkä siinä on vähän sellaista niinku kaartevuutta sun selässä. Joo, sille ei voi mitään. Okei. Okay. Oh my god, muscle up. Eli kolme tätä metsää, kun on tosi vuotia. Kokeile uusiksi. Se meni yllättävän hyvin. Sä hippasit heti. Tää oli vähän enemmän yli, koska sä laitoit kädet vähän liian aikasi yhteen. Et sit, joo, siitä tulee vähän semmonen reaktio, että se niinku heittää sen hyppyn vähän niinku yli. Oh my god. Ihan smoothisti. Mä antaisin tosta 7. Joo, eli tosi hyvä. Se on mihin mä tähtään aina kisoissa. Otetaan sitten coachitaidon näitä. Katsotaan. Okei. Okay. Hallittu. Ollaanko me valmiita siirtymään seuraavaan? Joo, haluaisin kokeilla kolmosesta. Sama juttu, mut kolmosesta. Okei. Okay. Haluatko coachi aloittaa täyden näytteellä? Wow. Se oli smoothi. Se oli kyllä paljon näyttävämpi kuin tosta ykköseltä. Mitenköhän tää menee mulla, katsotaan. Joo, pitää tähtää vähän etuviistoa. Eli älä nyt ihan siihen suoraan, missä sä oot, mut silleen vähän eteenpäin. Aika nice, aika nice. Hyvin se meni. Vähän vaan jalat oli niinku näin. Levällä? Joo. Ja mä en keskittynyt niihin linkkoihin niin paljon, mä keskityin siihen, että mä menen ihan selälleen. Joo joo, aika nice, aika nice. Joo, no ne oli aika levällä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Kolmas kerta toden sanaa. Toi vaikuttaa pisteisiin. Niin vaikuttaa. No joo, no joo. Ehkä ne oli vähän lähempänä. No. Kokeillaanko Femmasta? Kokeillaan Femmasta. Oh my god. Sama juttu. Sama juttu. Let's go, Teemu. Future diver. Tere. Ei tää oo yhtään sama juttu. Tää on paljon hyvää. Tere. Sä oot melkein katoskii. Nice, hyvä. Sieltä se tuli. Se on vaan... Jalat oli nimekä haartai tossa. Mä voin näyttää sulle. Jännä, kun eniten ehkä pelottaisi, että se niinku tuntuu päästä jotain, mutta se tää juttu, niin se niinku menee ihan smoothisti. Ei tapahdu niinku mitään. Tää ei tunnu missään. Nice. Lori on hyppänyt kaikkein hienoja hyppyjä. Mä en oo painanut kuvausta päälle. Ammattivlogga ajatella. Elikkä me mietittiin, että jos mä yrittäisin vaan puolitoista eteen. Ja se on kaksi vaihtoehtoa, joko mikä se oli taittain? Näin. Joo. Vai kerjeen. Okei. Okay. Mitä vaikka taittaa eka? Wow, siis niin ilmava. Mitä ihmettä? Siinä on niin paljon ilmaa. Very smooth. Okei, okay, ja sitten oli tää kerje, mikä on helpompi ja... Kolmosesta? Joo, tai kympistä. Kympistä? Ui, saakeli. Sinä lähtis kyllä henki, jos mä yrittäisin. On se smoothie. Mites tota... Mä onnistun tässä. Kumpi on helpomman näköinen?
Mä veikkaan, että mulla ei ole mikään helppoa, mutta... Mikä siinä kerjessä se, mikä se asento oli sille, mitä me... Sun pitää ottaa jostain takareisista kiinni, vai miten... Taittaa. Niin, taittaa siis, joo. Näin. Tää taakse suunnitelma. Siinä on kyllä paljon liikkuvia osia. Ai vitsi. Ai vitsi, mä en tiedä, mistä mä lähtisin nyt. Niin sä voit tehdä vaikka eka päädelhypyn. Minkä? Päädelhyppy. Joo. Sitten voltti, sitten se puolitoista. Ei mä kuulla mitään, jos tämä tehdään. Tuo oli tosi hyvä. Se oli paljon lähempää. Se oli metrin lähempää kuin se edellinen. Kyllä ehkä tuo kirje saattaa olla vähän helpompi. Mäkin veikkaan tässä. Joo, kyllä tää on ihan hyvä. Kyllä siitä voltti menee ainakin. Siinä on vaan taas vähän ne jalat, mutta annetaan niitä olla. Häh? Että annetaan niitä olla, kun vähän jalat niinku näin. Ei se vaikuta niin paljon. Siinä on viimeisessä. Niin. Se on huippu. Se on helppi se. Kerjä. Joo. Mä kerjän vaan voltti. Oho. Pippuplätsi. Se on niinku vähän kaukana, niin tosta on ehkä vaikea tehdä se puolitoista. Mut kolmosesta menis varmaan. Siinä on vähän kipua voidaan edelleen. Kolmosesta vai? Oh my god, sun... Mä riskevittin vaan oman vuoro. Miten sä pyörität tota enemmän? Se on vähän semmonen hidas. Niin. Se on niinku tökkää jalat vähän niinku vastaan. Se pitäis ehkä ajatella enemmän, että sä meet niinku... Tai mielessä mä tulen silleen pallon ympäri. Et sä niinku, kun sä otat sen kerran, niin sä niinku pyöräytät itse sen pallon ympäri. Kun nyt sä niinku nostat vähän jalkoa niinku väärää suuntaa periaatteessa. Okei. Okay. Oh my god. Miks se lähtee vähän silleen eteen ja alas. Sille alussa oli tosi hyviä. Mitä tapaa? Nyt sulta tuli joku yliajatusboomi. Ihan sika hyvä, tosta menee puolitoista. Tosta menee puolitoista helposti. Noi oli ihan sika hyvät ne pomput. Ne pomput oli sika hyvät. Jos menee hyppy ihan niinku pieleen, tai siis toi lähtö ihan pieleen, niin hyppykin ihan yleensä pielessä. No niin, edelleen. Pitäisikö mun vaan koittaa pistää siihen kierrosta? Puoli volttia lisää, joo. Tää ei onkin niin nätti alastulo, mutta mä oon luvannut puolitoista, niin... Puolitoista tulee. Ihan sika hyvä. Parempi kuin hyppy ja voltti melkeinpä. Yeah. Eli mitä enemmän voltteja, sitä enemmän Teemu osaa. Jännittikö? No ei oikeastaan, se on hyvä. Pitäisikö sendaa? Mä menen sendaa 2.5. Miksi teillä on rätti? No, just kun tekee noin hyppyjä, niin voi vahingossa tai mulla on käynyt silleen, että mä niinku liukastun sieltä asemasta vekeä. Se on taas kerran ottanut sit käsilättä irti näin. Pyörät siellä ihan epätoivisesti näin, niin rätti on idealle, että se kuivaa sun säädet näin. Okei. Okay. Ja kädet ja naama, whatever you want. Eli tekee pysyy pihkaa hommia. Okei. Okay. Sieltä on 2.5 kerriä. 2.5
Tää on hetkarikka. Onko tää uimahypyssä poikatyttö pari kilpailuja? Joo. Olisiko mulla potentiaalia? Kyllä. Olisiko mulla potentiaalia? Kyllä. Jep. Meidän hyppyaika rupeaa päättymään. Mä opin tänään tosi paljon. Kiitos Lorille, että tulit opettaa. Kiitos itsellesi. Miten uimahypätään. Ja kyllä tästä voisi ehkä tulla kakkososa, että vähän voisi niinku vaativampaa hyppyä. Että me päästiin tänään niinku aluille, mutta meillä meni, otin meillä meni 1.5 tuntia päästä tuohon pisteeseen. Niin tässä on vasta homma alkanut ja sitten ehkä vuoden päästä kesällä niin pari kilpailuihin sitten, kun mulla rupeaa vähän voltitkin kierriä ja kaikkea tällaista näin. Mut hei, kiitos tosi paljon, oli ihan sika hauskaa. Kiitos, toivottavasti tykkäsit. No todellakin, siis mä opin oikeesti aika paljon, että oli hyvä opettaja kanssa, että jos joskus tarvitte uimahyppyopetusta, niin käykää seuraa Loria Instagramissa, missä muualla se voi seurata, TikTokissa ja varmaan siinä ne otan. Käykää seuraa, pitäkää saada. Ja kiitos, että katsoit videon Milma. Nähdään ensi kerralla. Onko lemmikkejä? Ei oo lemmikkejä. Mulla oli mun kaverin kanssa yhteishuolta just hamsteriin, mut se kuoli. Oh no. Loki otti nyt surullisen suunnan. Niin. Eli se 2 hienoa vuotta meidän kanssa, että se niinku vuorotteli aina viikoittain, kummalla aina se asuu. Kaikista aika jättäisyys.